We rock, rock, rock. You never know why. We rock. Itse toi Ozzy Osbournein Ultimate Sin-levy on niin törkeä. Huhhuh, kiva kun olla sitä autossa. Nyt lähdetään miittiin. Oli muuten, jos parkkikäykkö unohtuu. Oli vaikea saada, tää on ihan täynnä. Tsiikatkaa vähän, joulu ei ole siellä alkanut. Ja on melkein mahdotonta saada parkkipaikka selloin. Voiko se johtua siitä, että täällä on miitti tänään? Voi olla. Meillä on sunnottu meidän parkkikäykön laittaminen. Se kannattaa aina laittaa. Täällä on tämmösiä nihkeet mestoja, mä en pitänyt tohon laittaa. Nyt täällä alkaa vapautua. Mutta me laitan parkkikiekko kuitenkin. Sitten lähdetään metskaamaan, ketä me ollaan saatu paikalla tänne miittiin. Ainakin 23 näyttää kovin tyhjältä tämä sellokin. Kyllähän tänne bändiin mahtuisi vähän isompikin porukka. Katsotaan paljon saadaan porukkaa. Nyt pitää varmaan ottaa joku mesta, mistä alkaa soittelee niin siis strategisia tyyppejä kuin Anssi, Anabolo vai ja kumppanit. Missähän nämä viheltävät? Viheltävätkö ne ollenkaan? Ei voi tietää. Hiljoiden mielestä näitä miittejä ihan liikaa. Et ne alkaa menettää merkityksensä, niin voin sanoa, että kyllähän on. Monia asioita on liikaa maailmassa. Esimerkiksi seksiä on ihan liikaa. Sen takia meitä ihmisiäkin on niin paljon, kun on seksiä ja vaikka mitä. Tai sit siinä on vaan sellainen katkera kuvimaku, että kun ei ole aina omalla paikkakunnalla. Mutta ainakin mun osalta tämä ja Pori jää vähäksi aikaa tämän vuoden aikana viimeiseksi, koska pitää tehdä muitakin hommia tehdä. Esimerkiksi ihan vaan olla. Nyt mä soitan noille jäville ja kysyn, missä ne on. Yes. Tässä on vielä hetki aikaa. Ja olen tässä Prismassa. Täältä näin. Heittäkääs kommentteja. Mistä te haluatte nähdä, että mä teen pula-ajan ruokaa? Teenkö mä lihapullat koirille? Vai mennäänkö ihan, mitä mä tseräkäsin, niin naudan mahalaukku. Kuulostaa aika niinku pula-aika meiningiltä. Kommentteihin, jos haluatte, että mä testaan pula-ajan ruuissa jotakin näistä. Että kommentteihin vaan. Ja näitäkin voidaan katsoa. Nää kaikki sopii tähän pula-aika teemaan. Morjes, kaveri. Tilannepäivitystä. Anssi ja kumppanit tulossa junassa. Ei samanlaista ryntäystä niin kuin vielä kuin oli Tampereella. Jumalan kiitos. Jotakin siellä näyttäisi vissiin olevan. Käydään katsomassa. Sama mäkin on syntynyt. Yes, nyt ollaan täällä miitissä ja mikä sun niinku mikä sä olit? Mä oon Sinivee. Sinivee. Tätä te ette tunne, tää on ihan uusi kasvo. YouTube kusipää. No vois, ei itse asiassa oo muuta. Mun täytyy sanoa näin, niin kun mä mietin tänään, kun mä katsoin eka pari sun videoa, kun Vaasaniirin jälkeen, kun toi niiskutti puhuu Herra Koffista, niin sanoin, että onpa muuten harvinaisen paskuja videoita. Mietin. Ja sillä lailla aina katsoin, sit nyt oppinut tuntemaan, niin jätkä on ihan tosi hyvä tyyppi. Ja kyllä ne videotkin on siitä parantunut, mutta... Niin, ja mä vähän skarppasin tänään. Niin, ei mä siitä. Niin. Mut silleen, että se on jännä, kun oppii tuntemaan. Tässä on hyvä tyyppi. Näin Tuve kautta... Tääkin on hyvä tyyppi. Yes. Joo, ok. Kerras kattoo mitä muita täällä. Siellä on Ilkka. Kato, Leevi. Morjens. Mä oon taas halunnut. Nyt on hapaa. En tiedä. Sitten tulee tämmönen pakollinen crosslockingi. No mitä sulle kuuluu? Tähän. Ja kaikki ottaa heti kamerat esiin. Tottakai. Pakkohan se on. Mutta se on muuten makee sitten kun katsoo näitä miittejä, niin palaa aina. Jokaisessa videossa aina palaa tähän yhteen kohtaukseen. Jees, katsotaan muita ketä täällä on. Mikäs sun nimi on? Lassi. Lassi. Roope. Ei se ollut Liisa. Lisa. Lisa. Morjesta. Katsotaan paljon täällä muuta hengi. Mitäs täällä tapahtuu? No niin, nyt on. Sä teit Eetut. Mä teit Eetut. Kauhee posse täällä.
Sanotaan ihan hyvästä syystä. Mitä? Sanotaan hauskaa. Mä sanon jotain hauskaa. Kunnon crosslossin vlogginkin. Ja taas tulee muuten. Kattokaa näitä juttuja. Nyt palaatte sit jonkun muun videon kautta tähän samaan. Niin, passakin sun videon päälle nyt. Niin, nyt mä taas joo. Mä haluun kuvaa sun kameraa. Joo, tää on ihan kiva. Vähän tää sataa. Sit vähän siellä on ujoja, jotka ei oikein tiedä. Uskaltaako ne mennä kirjastoon, että mitä täällä oikein tapahtuu. Mä tulin ekana niin tässä kimmeli. Jees, katsotaan mitä tässä... Kohta painaa varmaan brain blasterejä kokeilemaan. Joo, mutta hieno. Hieno lippis. Jees. No mitäs me tehdään niitä brain blasterit? Vedetään nyt ne... brain blasterit. Nyt on ne sanat. Joo, oli niin hyvä. Ei tässä mitään. Me ei ole muuta sanottavaa katsot silmiin ja sanot moi. Näin. Tuolla monet ongelmat ratkeaa kyllä. Ajattele, kun sodatkin ratkeisi tuolla noin niin. Kolme, mutta sitten mitään. Yes. No, no niin, me saatiin Jesse kuvaamaan. Kato, kyllä tää kestää. No niin, amputestissa brain blasters. Wow. Straight challenge. Mikä se oli? Straight face challenge. Straight challenge. Straight challenge. Straight challenge. Muuta blastersia suuhun. Katsotaan mitä tapahtuu. Hyvä tää on. Tää on hyvä, tää parempaa kuin se etikka. No, se haivu oli. Tää kuvaa vielä vissiin, et kuvaa. Kuvaa on se. Kameroita. Nyt on kunnon crossvlogin meininki. Kuvaa sä noit kameroita. Tosiaan kuvaajana Jesse. Ei tää tullu missään. Sillä on ostakaa R-ltä sitä punaista brainia. Punaista brainia, niin sitten tuntuu. Kaikki loppuun. Pitääks enemmän päivä? Joo. Ei tää yks oikein. Mä avaan tää yks video himassa, niin mä avaan sitä nyt. Ajateltiin siirtyä tänne Hesen puolelle ja tuolla kyllä on ollut iso, mut siellä ei oo karoa. Pääsee karoakin mun videoon. Askelemassa täällä. Mitäs sulle kuuluu? Hyvä. Kauhean nälkä. Niin meillekin tuli, siksi me tultiin. Sä et kertonut meille, sä vaan tulit. Sit jouduttiin tulee tänne sua kattoo. Joo, katsotaan samaa meitä. Yes. Right. No. Anna nimmari. Mä laitan nimmarin venas vähän. Yes. Itseks sä kuvata? Joo. Mikä sun nimi oli? Juli. Juli. Yeah. Oh yeah. Mitä? Sulla on kuuluisuuden tunnet. Kyllä. Sun on kameramies. Se on hyvä, että on kameramies. Tässä. Mitä? Nyt pääsette katsotaan, että tätä on tää. Miitti parhaimmillaan. Yes. Nyt tekin pääsit yhteisvideolle. Mä pein paremmin. Tai kumpi vedin paremmin? En tiedä. Saatko teille tulla videolle? Joo, saa ihan rää. Mä en vaan kuvaile kysymättä, mutta mä oletin. Jo tällaista porukkaa on. Eikä oo muuten mitään ES. Kun jengi aina sanoo ES Jonne. Freeway. Freeway Jonne. Niin. Ajatko mennä syömään? Kyllä mä meen. Kun eroan. No niin, joo. Nyt on kimppa random logi. Tiemme erkanevat. Tiemme erkanevat. Taas. Sinne lähtee pinsku ja kumppani. Näemme. Se vie vaan roskiin. Se vie vaan roskiin. Porukka on vähentynyt. Osa on varmaan vielä syömässä. Osa on vähän syömässä. Kuten huomaatte täällä Espoossa, niin nämä paikalliset hörhötkin ne on huomattavasti elitistisempiä. Että mitä Parkanossa oli vastaavat? Ei voi valittaa. Kuinka näemme hänen selkäpuolestaan? En kuvannut kasvoja, mutta selkäpuolestaan huomaatte, että Espoo elitistinen, niin sanottu kauniisti sanottuna kermaperseinen paikka. Paikalliset öykkäritkin pukeutuneet hyvin fiksusti ja filmaattisesti. Samaa emme voi sanoa Parkanon paikallisesta. Nuoriso molemmissa erittäin hyvää. Musta tuntuu, että tää tuli West Endistä täysin. Tää taisi olla. Nyt loppu. Käykää tilaamassa tämän miehen kanavassa. Hei hei Akku. Käykää tilaamassa. Mikä? Mikko? Hei, saa. Yes, saa. Monet tää loppu. Tää kaikki. Kyllä. Hei hei. Eiköhän tää ollu vähän niinku tässä. Saat poistua.
kiitos karkista. Franklin! Oikeesti? Oliks kiva myytti? Kameralla on nimeä. Hei. Valjaa. Pitäisikö se raisa? Varmittaa kun Eetu ei tullu. Mun kameran nimi on siellä. Mut elämä on vähän kurja. Te tulitte ihan varmuuden vuoksi, jos Eetu oisikin tullu. Minä oon ihan pettyneenä. Ei sitä nimetään. Joutu tyytymään Smiiseliin. Tää sun kamera. Tai nimetään. Niinkäs teet? Jonne. No keksi joku nimi. Se on Jonne. Ja kiitos. Ei Jonne ei mikään. Joku raja sen. Hei, nähdään. Moi. Nähdään viikon päästä. Nähdään viikon päästä. Raisa. Tää on Raisa. Mones päivä se on rinni. Okay. Raisa. Raisa. Ensi viikon, raisa. Viikon päästä. Raisa, hei herra. Mitä tuossa sinne? Pois tulos. Joo. Semmo. Älkää pitäkö mä otan nimen. Eipä siinä. Näillä mennään. Se on niin rasittavaa oikeesti. Kyllä nyt oli random. Nyt yritetään se random juttu. No niin mennään tähän näin. Mitä? Heitetään joku ihan random. No niin. Sulla on vähän niinku se kesäkuormissa kädessä. Oliko se kaveri? Keihään heittäjä, nuori polvi, espoolainen. Hei, mä en sit oikeesti halunnut pilkata Parkanoa millään lailla. Mutta Parkanossa meillä oli se päihtynyt kaveri. Täällä oli päihtynyt kaveri. Tällä jätkällä pysy housut jalassa. Niin. Ja auto kyydissä myös. Niin, eikä tarvinnut ambulanssia. Niin. Espoossa on jopa nämäkin niinku... Siis käyttäytyminen oli luokatonta molemmilla, mutta kyllä. Niinku tää ulosanti oli pikkasen parempi nyt tällä kertaa Espoo vei. Juurikin näin. Tää oli ihan, tää kyllä oli. Tää oli ihan fakta. Ja mä uskon, että parkanolaisetkaan ei tässä tapauksessa kiistä sitä, ketkä näki tämän kyseisen Parkanon veijarin. Totta. Se, sen käyttäytyminen oli kyllä kovin ala-arvosta. Parkanossahan ei ole mitään vikaa. Ei, me sitä ei, ei todella. Tai vastoin. Katohan mulla loppu akku. No niin, akku loppu. Näihin kuviin. Näihin tunnelmiin. Niin kun... Täältä. Täältä. Yeah. Ihan päätössanat tässä näin. Makee miitti. Autot on vähentynyt. Siellä se mun pikku kötterökin on. Ja niinhän siinä on se lämpäririkki menee maanantaina korjaukseen. Vaimo vie. Minä nukun, vaimo vie. Vaimo soittaa. No mitäs kulta? Mä vedin yhden megahan aterian. Niin... Joo, no mietitään sitä myöhemmin. Moi. Vaimo kyseli, että onko mä syönyt. Kyllähän mä syöin. Mut ei siinä. Tosi kiva, kun olitte mukana. Ja... Tää on nyt toiseksi viimeinen varma miitti, mistä mä oon messissä. Sitten kyllä rauhoittuu hurjasti. Kiitos kaikille uusille tilaille. Teitä on nyt tullut jo aika hirveästi. 8500 mun mielestä oli nyt. Ja tosi siistii. Kiitos, että olette jaksanut katsoa mun videoita. Videoita tulee jatkossakin tämmösiä samanlaisia. Ja heittäkää vaikka kommentteihin, mistä te haluatte, että mä vedän mielipidevideoita. Moi. Se tunne. Kun sä tulet onnistuneesta miitistä autolla, ajattelet mennä saunaan. Ja sit sä ajattelet ajaa auton parkkiin. Ja siinä on jonkun kaverin auto. Vane nyt ihan huvikseen rekkarikin näytellä. Ei kiinnosta. Ja kun sä näet, että julkisen tietoon levittämistä, niin on. Mutta nyt mua ärsyttää. Tein poikkeuksia, mä en yleensä tee tällaista, mutta nyt mä niinku ajattelin, että joku raja tässä nyt on, että mä joudun laittaa itse vieras tällaisille paikoille. Niin mä tein sit tällaisen tekstin. Ei muuten ole sun parkkiruutu. Kaden varrelle saa vapaasti pysäköidä. Vedän sen siihen kaverin tuulilautaan sen. Tää on nyt kumma juttu. Kuka tää on? Tietysti joku tuttu sitten kautta sanoi, että no ajaa siihen vaan. Se on nyt kumma, kun tsiikatkaa nyt vähän, kuka ylipäätään haluaa, olisi nyt tossa nyt ollut kuivempiakin. Mut ei kun tähän näin. Pahimpaa lätäkköpaikkaa. Olen tietysti kovin imarreltu, että se mun paikka kelpaa. Mutta onko nyt hämmästyttävää. Katsotaan, mihin tää jäbä aikoo lähtee. Joo, mutta miitti oli hyvä ja tällainen bonari. Nää parkkipaikkapäivitykset vois olla tämmönen aika hauska spessi tänne loppuun aina. Jos näitä jukaa jaksaa kattoo. Mut onhan toi nyt aika naurettavaa. Eikö? Moi.